Moi! Tänään meille tulee joulukalenteriruukku ja meillä on molemmilla, niin mulla on 2, Jukilla on 1 ja me niin avataan nyt nämä joulukalenteriluukut ja niin huomenna me avataan yhdessä 3. luukku. Eli 24 päivän asti meille tulee uusi video ja niin 24. päivä me tehdään spessu. Niin. Ja meidän pitää yrittää saada ennen joululomaa 10 tilaajaa. Jep. Saa olla enemmänkin. Mut nyt mennään näiden luukkujen pariin. Yeah. Eli täällä on aina joku tehtävä tai joku juttu. Ja sitten niin meidän pitää. Mä tulin ulos tekemään Terian Kybos juttuja. Kuvaa video, kun menet Leosin, niin tää jää muualle. Tää jää ehkä tällä viikolla, niin... Joo, tääkin jää tällä viikolla. Niin. Opastiko se? En mennä. Nämä meidän loput tällä kertaa jää jollekin tällä viikolla. Ehkä. Niin, sitten me mennään joku Me katsotaan 160 lunta, niin sitten tää suostuu. Eli me mennään Leosin tällä viikolla ja kuvataan sieltä videoa. Mä näytän videon, missä meni 50 volttia ja kädet on ihan huolta. Toi valehtelee, se ei tehnyt yhtäkään valttia. Me tarvitaan niinku kädenhyppiä. Se teki vaan 3. Tavallaan 6. You're nasty as Joo. valehtelee. Moikka! Nähdään kohta. Huomenna.